Tasalavilkun perintraha, katkelma. Teatri edes kuopus odot meit majavanahkasisas, niin kuin sovittu. Vilk ost meil kaikil piljet ja sit me läksi hakemaan paikkata. Ovels seisos yks mies, kun kysyis meidän biljettien. Ja kun me näytin sen, niin se olis tahto ottaa sen pois meil. Mut silloin Iiro sanos, älkää anda kekatittian poja. New Yorkissa mun kansan tehtiin semmoista, kun mä pistin itse vähäksi aikaa ulos teatrista, niin en pääse enää sisään, kun ei mun tiketti ole. Iiro ol, näettäk ol Amerikkas ja puhel vallan diketeistä. Meidän mielestän Iiro ol oikeas ja Vilk sanos sil vahtmestaril. Jäts nää poik vaan kaik prakin kuri. Ja tiedä se, että säs nääkki semsi poikki, kun ei ole ensimmäistä kertaa pappikyyti. Täkseeraama se pakkas ennen kuin me sisältä pääsi. Ja kun hän ollakaan piljeteistä menon pitämässä, niin hän rupes kuopuksen majavan ahkassi pälsyi tahtomaan pois. Se oli sit yks kamal mies. Kuopuksen pälsyi, kodei se oli jättän pois niskoidas koko aikan, kun me oli yhdessä. Niissä poikkolhikkoil trahtööris ja tohtril ja nisupuotis. Ei marsenista olis luopu. Varastetais viel, sanos se ainko me koiti saad hänen jättämänne vähäksikin aikaa. Ja nyt ne olis viel jumal ties kuikkauas meistä. Ei mar jätettykään niin se enempää kuin ennenkä, vaik siin vähän riideltti ennen kuin kuavus pääs sisään täydäs munderingisas. Mut voit ol me viimengi oli niin kuin sanot ja kaunis se isso salihin et pääsi. Kados palo hirmuse iso kruu, ja siuilla ol stäpait kyntli vai kuippal. Sali ol väkki täynnin kon kirkos, ja kuopus kumars itses joka haaral ennen kuin hän istus ja sanos, hyvää ehtopäivä kans, väki hyvä. Mut Vilkko ol kiukkuna ja meinas, et niil tarvittis sanoa, et he kyllä vaan hartait lysteis istuskleema, mut ruti laiskoi valuu samottama. En nää ol ikänä senne ol teatris, vaikkan kans ole ulkmail paljon oleskel. Mut Vilk ja Iiro tunsivat semsekki lystiä. Vilk sanos, et hän ol kerran Londos nähnyt teatris semsen poja. Gol heittän itses yndkonde ilmoihin, kiertän itses siellä kerran yli niskas ja tul alas taas seisvalta. Ja notki se olo. Se ol taittan itses taappäin niin paljon, että se sai pääs kondettes väliä. Sit se on ruven seisomaan kättettes nokas. Ja kun se vielä ol nostan konttis ylöspäin, niin koko miehen ruumis ol sekasin niin kuin dolvihousu. Voi sydämiä, jois ei koskaan tulenliekki loista, ja joihin lempi auvoaan ei luo aurinkoista. Voi päivää köyhää, jonka elät rakkautta vailla. Se päivä luvusta päiviesi aivan poista. Päämäärä luomisen on aina lempi, ja päärlyjuomisen on aina lempi. Se nuoruuden on laulun loppusointu. On elämää vain, mieleen paina, lempi. Ei ajassa kukaan ruusukulman suosiota voita, jota oka viiltäen sydämeen ei verin purppuroita. Sinä kampaa katso. Sata haavaa saatuansa vasta se koskettaa saa jumalkuvan kauniin kiharoita. Vain runokirja, viiniä ja leivänpuolikas ja lampaanreittä kappale. Ja kaksin kerralla skedolla tuttu tuttavin tulppaani poskinen. Ken valtikkaansa vaihtaisi ei siihen kuningas.
Sompi on ruumislauta. Andien talvikisat olivat ikimuistoiset Suomen kannalta. Elmo otti kultaa vielä Suurmäessä, kaunoluistelussa, yhden miehen kelkkailussa sekä jääkiekossa. Koko kisaviikkojen ajan Kainalniemi pysyi ikään kuin suljettuna. Elintarvikeliikkeitä pidettiin sentään muutama tunti päivittäin auki ennen radiointien alkamista. Ja tunnelma Vapaapalokunnan talolla oli katossa. Jääkiekkoilun loppuottelun Suomi, eli Elmo, Kanada, aikana väki huusi rytmikkäästi nuija, nuija, kun oli sitä mieltä, että erotuomarit tekivät Elmolle vääryyttä. Ylipääselostaja Immo kertoi persoonalliseen tyyliinsä ottelun ratkaisuvaiheesta tähän tapaan. Suomen Ylen radio, Andien talvikisat ja täällä Immo. Suomen eli Elmon ja Kanadan välistä loppuottelua on nyt pelattu kolmannen erän puoliväliin saakka ja tilanne on 2-2. Meikäläisistä istuvat jäähyllä Pasaatila, Hurrinen ja Leposuo. Aloitus Suomen kenttäpuoliskolta. Kanadan joukkue on täysilukuinen. Elmo käy siinä vielä kopauttamassa maalivahti Henkka Ladonovin Ryynisen suojuksia ja luistelee sitten aloitukseen. Häntä vastaan asettuu kanadalaisten aloitusspesialisti Long John Beginning, jonka hauis tuo kuulemma lepotilassakin mieleen siestaa pitävän sarvikuonon. Elmo voittaa kuitenkin kiekon itselleen, kiertää oman maalin, naruttelee kauniisti, kiertää maalin uudelleen, heittää jonkun huulen Henkka Ladonovin Ryyniselle, koska tämä purskattaa nauruun. Mutta sitten ottaa Elmo vauhtia, kiihdyttää. Kolme vaahtira lehti rintaista vastassa, enää vain kaksi. Nyt ainoastaan yksi, joka kaatuu. Hoho, Elmo peippailee Kanadan maalin edessä, nauttii aivan silmin nähtävästi. Ei laukaise vielä, vaan nyt löysä veto rystipuolelta ja verkko heilahtaa, punainen lamppu syttyy. Siinä oli todellakin maali, taiturin suorastaan taiteilijan tekemä, loistavaa, fantastista. Isokokoiset purukumia jauhavat kanadalaiset ovat hölmistyneen näköisiä ja täydellä katsomolla on hauskaa. Elmon tehdessä riemuissaan kolmoislutsin ja heti perään kärki Salkkovin. No niin, nyt vain Elmo mylly pyörimään, niin eiköhän peliväline löydä tietää vielä useammankin kerran näiden NHL:n ja muutaman WHA-pelaajankin joukosta muodostettu joukkueen pömpeliin. Pidätys. Motto. Nyt suokaa anteeksi, vaan käskynäni on teidät vietävä jo taakse ristikon. Jo valmis olenkin. Kai silti suotaneen mä, että riidasta myös selostuksen teen, Gniaznin. Saatuani näin odottamattomalla tavalla seuralaisekseni armaan tytön, jonka kohtalo oli vielä aamulla minua kovin huolestuttanut, en uskonut tätä todeksi, vaan otaksuin kaiken, mitä olin kokenut, olevan pelkkää unen näköä. Maria Ivanovna katseli mietteliäänä vuoroin tietä, vuoroin minua. Ja näytti siltä, kuin hän ei olisi vielä ennättänyt oikein tointua. Olimme ääneti. Sydämemme olivat liiaksi voipuneet. Saavuimme huomaamattamme parin tunnin kuluttua lähimpään linnoitukseen. Tämänkin Pugatsov oli vallannut. Sieltä saimme uudet hevoset. Nähdessäni, kuinka nopeasti ne valjastettiin ja kuinka palvelushaluinen oli Pugatsovin komentajaksi määräämä parrakas kasakka, minä päättelin, että meidät tänne tuonut ajomies oli jo meistä laverrellut. Ja että minut siitä syystä katsottiin vallanpitäjän suosikiksi. Lähdimme eteenpäin. Alkoi hämärtää. Lähestyimme pientä kaupunkia, jossa parrakkaan komentajan tietämän mukaan oli vahva joukko-osasto matkalla Valekkeisarin päävoimien luo. Vahtisotilaat pysäyttivät meidät. Heidän kysymykseensä, keitä olette? Ajomiehemme vastasi kuuluvalla äänellä, keisarin sukulaisia emäntineen. Samassa meidät piiritti joukko vihaisesti kiroilevia husaareja. Tule ulos, sinä pirun sukulainen, sanoi minulle pitkäviiksinen vääpeli. Saunaa jo lämmitetään sinulle ja emännällesi. Astuin alas kivitkasta ja vaadin, että minut vietäisiin heidän päällikkönsä luo. Nähdessään upseerin, sotilaat lakkasivat räyhäämästä. Vääpeli lähti viemään minua majurin luo. Savelits pysyi kannoillani ja mutisi itsekseen. Siinä sait keisarin sukulaisen.
ojasta allikkoon. Taivaallinen isä, kuinka tämä päättyy? Pojat, kansan urhokkaan, mi Puolan, Lützin, Leipzigin ja Narvan mailla vertaan vuoti, viel on Suomi voimissaan. Voi vainolaisen hurmehella peittää maan. Pois, pois rauhan toimi jää. Jo tulta kohta kalpa lyö ja vinkuen taas lentää luoti. Joukkoon kaikki yhtykää. Meit entisajan sankarhenget tervehtää. Kauniina väikkyy muisto urhojemme. Kuolossa mekin vasta kalpenemme. Eespäin rohkeasti vaan. Ei kunniaansa myös sun poikas milloinkaan. Uljaana taistolippu liehu, voitosta voittohonsa vielä meitä vie. Eespäin nyt kaikki, taisto alkakaa. Saa sankareita vielä nähdä, Suomenmaa. Seuraavalla tähdellä asui juoppo. Niin lyhyt kuin tämä vierailu olikin, teki se kuitenkin pikkuprinssin hyvin alakuloiseksi. Mitä sinä teet? Hän kysyi juopolta, jonka tapasi istumasta hiljaisuudessa. Edessään kokoelma tyhjiä ja täysinäisiä pulloja. Juon, vastasi juoppo synkän näköisenä. Miksi sinä juot? Kysyi pikkuprinssi. Unohtaakseni. Vastasi juoppo. Unohtaaksesi mitä? Kysyi pikkuprinssi, jonka jo kävi sääliksi miestä. Unohtaakseni, että häpeän, tunnusti juoppo pääpainuksissa. Mitä sitten häpeät? Tiedusteli pikkuprinssi, joka olisi halunnut auttaa häntä. Häpeän, että juon, sanoi juoppo, sulkeutuen sitten lopulliseen sanattomuuteen. Ja pikkuprinssi jatkoi matkansa aivan ymmällään. Isot ihmiset ovat toden totta aivan käsittämättömiä, hän ajatteli matkustaessaan eteenpäin. Horemheb joi maljansa pohjaan ja katsoi säälivästi minua. Mutta krokotiilin pyrstö virkisti häntä ja hän tuli jälleen hyvälle tuulelle ja sanoi. Ainakin olemme samaa mieltä siinä, että Ammonin on aika kukistua. Mutta jos sen kerran täytyy tapahtua, sen olisi pitänyt tapahtua salaa ja yllättäen ja yön pimeässä. Ja samalla kertaa kaikkialla maassa. Ja ylimmän asteen papit olisi pitänyt heti teloittaa ja muut papit lähettää kaivoksiin ja kivilouhoksiin. Mutta hulluudessaan faarao tahtoo tehdä kaiken avoimesti ja kansan tieten ja jumalansa valossa. Sillä auringon kehrähän on hänen jumalansa, eikö totta? Eikä siinä ole sinänsä mitään uutta. Joka tapauksessa tämä on hulluutta ja maksaa paljon verta, enkä suostunut tekemään sitä, kun en etukäteen saanut tietää, mitä hän suunnitteli. Seettin ja kaikkien paholaisten nimeen, jos etukäteen olisin saanut tietää asian, olisin suunnitellut sen hyvin ja kaatanut Ammonin niin äkkiä, että hän tuskin itsekään olisi ehtinyt huomata, mitä tapahtui. Mutta nyt tietää asian jo jokainen katupoika Teebassa, ja papit yllyttävät kansaa temppelin pihoissa, ja miehet katkovat oksia puista aseikseen, ja naiset menevät temppeliin pesukartut piilossa vaatteittensa alla. Haukkani kautta minua itkettää, kun ajattelen faaraon hulluutta. Hän kallisti päänsä käsiinsä polviini nojaten ja itki Teeban tulevien kärsimysten tähden. Ja Meerit toi hänelle kolmannen krokotiilin pyrstön ja katseli niin ihailevasti hänen vahvaa selkäänsä ja paisuvia lihaksiaan, että käskin äkäisesti hänen mennä tiehensä ja jättää meidät kahden. Yritin kertoa Horemhebille, mitä olin nähnyt ja kuullut hänen käskynsä mukaan Babylonissa ja Kattien maassa ja Kreetassa. Kunnes huomasin, että krokotiili oli jo huitaissut häntä pyrstöllään
ja hän nukkui sikeästi pääkäsien välissä. Tällä tavoin hän nukkui sinä iltana syliini ja suojelin hänen untaan, ja kuulin koko yön sotilaiden mellastavan viinituvassa, sillä isäntä ja kapta katsoivat velvollisuudekseen huvittaa heitä, jotta he sitä innokkaammin suojelisivat taloa levottomuuksien alkaessa. Siksi ei melu päättynyt koko yönä, vaan viinitupaan haettiin sokeita soittajia ja tanssivia tyttöjä, ja luulen, että sotilailla oli hauskaa. Mutta minulla ei ollut hauskaa, kun ajattelin, että veitsiä ja sirppejä hiottiin jokaisessa Teevan talossa, puukankia teroitettiin ja keittiönuijia vahvistettiin kuparilla. Niin, luulen, ettei monikaan nukkunut Teevassa sinä yönä, eikä varmaan Faaraukaan nukkunut, mutta Horemheb nukkui sikeästi. Kenties tämä johtui siitä, että hän oli syntynyt sotilaaksi. Saatanassa oli kuin aavelaiva. Ihmetyttää vieläkin, miten se kulki niin äänettömästi. Minä epäilen, että ne soutivat sitä ja pistivät koneen käyntiin vasta aivan lähellä. Nappasivat kiinni, mutta onneksi ehdin tiputtaa kanisterit. Joku kumma vaisto käski panna pöntöt säkkiin kivien kanssa. Säkissä oli liimakorkki ja se nousi pintaan ja minä löysin omani myöhemmin, vaikka oli siinä tosi hakeminen. Lentävästä eivät saaneet muuta kuin pakosavua nokkaansa. Yrittivät kuulustella ja painostaa. Sanoin, että näkyy ja näitte, ei siellä ollut muita kuin minä. Soini sanoi, te olette varmasti roikkuneet monta kertaa saman laivan kyljessä isän kanssa. Mies sanoi jotenkin vaikeasti, emme monta kertaa. Soini kysyi, mitä kieltä Lunan väki puhui, turkkiako? Tuskin ne tietävät muuta turkista kuin sen, että talvella sillä torjutaan pakkasta. Virolaisia ja suomalaisia sällejä. Saattaa olla joku sakemannikin. Niin kauan kuin tämä lotia on näillä vesillä liikkunut joka reissulla, sillä on ollut eri nimi ja lippu. Kannelta karjaistin, että täältä alkaa tulla tavaraa. Mies kiskoi nopeasti veneen tikkaisiin kiinni ja kehotti Soinia kiipeämään paattiin kiireen vilkkaa. Ei siksi, että myytävä loppuisi, vaan siksi, että pirtulaivassa asioidessa täytyy olla tulipersusten alla. Eikä pitäisi lähteä yksin liikkeelle. Maailma on rosvoja täynnä. Hän saapui Vesenskajaan varhain aamulla. Tulvavesi Donissa oli alkanut laskea. Ilma oli täynnään kukkivien poppelien äitelän imelää tuoksua. Donin rannan tammien tummanvihreät mehukkaat lehdet kahisivat unettavasti. Kasvitarhojen mustat istutuspenkit höyrysivät. Niihin oli jo alkanut kohota rikkaruohoakin, mutta notkelmissa kiilteli vielä vesi. Kaulushaikarat toitottelivat bassoäänellään rantojen kosteassa, liejun ja mudan tuoksun kyllästämässä ilmassa kihisi sankkoja sääskiparvia huolimatta siitä, että aurinko oli jo noussut. Esikunnassa rämisi vanha kirjoituskone. Siellä oli paljon väkeä ja tupakan savua. Grigori tapasi Kurinovin oudossa puuhassa. Huomaamatta lainkaan hiljaa sisään astunutta Grigoria, tämä nyppi jalkoja irti kiinni saadulta isolta smaragdinvihreältä kärpäseltä, vakava ja mietteliäs ilme kasvoillaan. Piskaistuaan vuorossa olevan jalan, hän nosti luisevaan nyrkkiinsä sulitun kärpäsen korvalleen, ja kallistaen keskittyneesti päätään kuunteli, miten kärpänen surisi joko basso- tai tenoriäänellä. Nähtyään Grigorin, hän heitti harmin ja inon ilmeen kärpäsen pöydän alle, hieroi kättään housunlahkeeseen ja heittäytyi väsyneesti tuolin kulunutta selkänojaa vasten. Käy istumaan, Grigori Pantelejevits. Terveenäkö olet ollut, päällikkö? Hei, terveys on hyvä, mutta ei enää siemennä, on tapana sanoa. No miten siellä sinun sarallasi? Painostavat? Painostavat täyttä päätä. Kestit kuitenkin Tsirillä. Enpä olisi kauan kestänyt. Kazantsit tulivat avuksi. Niinpä niin, Meleho. Kurinov kiersi valkoparkitun kaukasialaisen vyönsä pään sormensa ympäri ja katseli tahallisen tarkkaavaisesti sen himmentynyttä hopeaheloitusta. Huattuaan hän jatkoi. Näköjään meidän asiamme kallistuvat yhä huonommalle tolalle. En käsitä, mitä Donetsilla oikein tapahtuu. Joko meikäläiset ahdistelevat kovasti punaisia,
ja yrittävät repiä rikki heidän rintamaansa, tai sitten ovat punaiset käsittäneet, että me täällä olemme kaiken pahan alkujuuri, ja yrittävät saada meidät pihteihin. Vanha merikarhu, amiraali Benbown majatalossa. Kun patruuna Trelawney, tohtori Livesi ja muut herrat ovat pyytäneet minua panemaan paperille kaikki Aarresaarta koskevat seikat. Alusta loppuun, salaamatta mitään muuta kuin saaren aseman. Ja senkin vain siitä syystä, että siellä vielä on aarteita kätkössä. Tartun kynääni armon vuonna 1700 ja palaan aikaan, jolloin isäni piti amiraali Benbown majataloa. Ja ruskea vanha merimies, jolla oli miekan viilto poskessa, asettui asumaan kattomme alle. Muistan sen kuin eilisen päivän. Kun hän tulla laahusti majatalon ovelle, merimies arkun seuratessa käsikärryissä hänen jäljessään. Kookas, roteva, raskasliikkeinen, pähkinän ruskea mies. Tervainen kankipalmikko riippuen nuhraantuneen sinisen takin selkämyksellä. Karkeissa ja naarmuisissa käsissä mustat halkeilleet kynnet. Ja toisen posken yli miekan iskun jättämä arpi. Likaisen, elottoman vaalea. Muistan, kuinka hän silmäili ympäri poukamaa vihellellen itsekseen. Ja alkoi sitten hoilottaa samaa vanhaa merimieslaulua, jota hän lauloi niin monesti jälkeenpäin. 15 vainaan arkulla viru, hei hiio hoi ja rommia pullo. Ja hänen äänensä oli kimeä, vanha, tärisevä. Aivan kuin se olisi viritetty ja särkynyt vintturin vääntimien ääressä. Tähdet. Yön tullen minä seison portailla kuuntelemassa. Tähdet parveilevat puutarhassa. Ja minä seison pimeässä. Kuule, tähti putosi helähtäen. Älä astu ruohikolle paljain jaloin. Puutarhani on sirpaleita täynnä. Tasalavilkun perintraha, katkelma. Teatri edes, kuopus odot mei. Kerran he olivat kulkeneet koko päivän hetkeäkään levähtämättä aamusta saakka ja olivat hyvin väsyksissä. Illalla he saapuivat yksinäiseen taloon, joka oli vastikään rakennettu jykevistä hirsistä entisen palaneen sijalle. Kartanolla oli pieni lapsi nauriita kuorimassa. Etkö antaisi meille yhtä naurista, kysyi poika. Tulkaa tupaan, sanoi lapsi. Siellä äiti antaa teille ruokaa. Silloin taputti poika innokkaasti käsiänsä, syleili ja suuteli lasta, itkien ilosta. Miksi olet niin iloissasi, veljeni? Miksi? Kysyi tyttö. Enkö iloitsisi, vastasi poika. Tämä lapsi puhuu isämme ja äitimme kieltä. Nyt saamme ruveta etsimään koivua ja tähteä. He menivät nyt tupaan, jossa heidät otettiin ystävällisesti vastaan. Talon väki kysyi lapsilta, mistä he tulivat. Poika vastasi, tulemme vieraalta maalta ja haemme kotiamme, mutta meillä ei ole muuta merkkiä kuin kartanolla kasvava koivu, jossa linnut laulavat auringon noustessa ja jonka lehvien lomitse kirkas tähti iltasella tuikkii. Lapsi parat, sanoi väki surkutellen. Maailmassa kasvaa monta tuhatta koivua ja taivaalla loistaa tuhansittain tähtiä. Kuinka olisi mahdollistakaan, että niin monien joukosta löytäisitte juuri ne, joita etsitte? Poika ja tyttö sanoivat,
Kyllä Jumala meitä johdattaa. Ovatpa hänen enkelinsä jo saattaneet meitä pitkät matkat omaan maahamme. Olemmehan jo puoleksi kotonamme. Suomi on suuri, sanoivat tuvan asukkaat pudistaen päätänsä. Isäkulta räpäytti toista silmäänsä. Voitte, Ivan Fedorits, Ivan Fedorits, älkäämme pitkittäkö. Asia ei ole sen arvoinen, että siitä kannattaisi pieksää kieltään 3 tuntia. Sanokaa, mitä te pidätte omasta, oppineen miehen näkökulmastanne vääryytenä. Kyllähän me tiedämme, minkälaista on teidän vääryytenne. Puhuisitte suoraan, Ivan Fedorits, ilman hienoja käänteitä. Tehän annoitte 2:n tarkoituksellisesti. Missä siinä on oikeamielisyys? Opettajan silmät levisivät taaskin. Eikä muuta. Miksi hän ei loukkaantunut? Se tulee pysymään minulle ikuisesti kasvattajan sydämen salaisuutena. Tarkoituksellisesti, jatkoi isäkulta. Odotitte vierasta. No, tässä minä olen. Tehkää hyvin. Olen valmis. Kaikesta on maksettava. Ymmärrän, mitä on virka. Puhuttakoon mitä tahansa edistyksestä. Yks kaikki, tiedättekö? Niinpä niin. Vanhat tavat ovat parhaita, eniten hyötyä tuottavia. Annan ilolla sen, mitä minulla on. Isäkulta veti tuhisten taskustaan lompakon ja työnsi 25 ruplan setelin opettajan käteen. Tehkää hyvin. Opettaja punastui, painautui kokoon, eikä muuta. Miksi hän ei osoittanut isäkullalle ovea? Se tulee aina pysymään minulle kasvattajan sydämen salaisuutena. Ei ole syytä joutua hämilleen, jatkoi isäkulta. Ymmärrän kaiken mainiosti. Jos joku vakuuttaa, ettei ota, kyllähän silti ottaa. Kukapa nykyään ei ottaisi. Eihän mitenkään voi olla ottamatta. Ette kai ole vielä tottunut. Tehkää hyvin. Ei, Jumalan tähden. Onko liian vähän? Enempää en voi antaa. Ette ota. Luoja varjelkoonkin, kuten tahdotte. Mutta numeroahan te silti voitte korottaa. En pyydä niinkään paljon omasta kuin äidin puolesta. Itkee, tiedättekö, sydämen tykytystä ynnä muuta. Ymmärrän täysin puolisoanne, mutta en voi. Jollei poikaa siirretä 4. luokalle, siitähän voi seurata. On julmaa ajatellakin. Siirtäkää hänet, olkaa hyvä. Tekisin sen niin kovin mielelläni, mutta en voi. Saanko tarjota savukkeen? Grande merci. Ei haittaisi, vaikka siirtäisitte. Mikä olikaan virka-arvonne? Nimineuvos. Mutta 8. luokan virassa. Niinpä niin. No, sehän voidaan korjata. 1 ainoalla kynänpiirrolla. Kelpaako? Hei, me siis sovimme kaikesta. En, vaikka tappaisitte. En voi. Thomas Sawyer, missä sinä olit kesäkuun 17. päivänä noin 3:30 ajoissa? Tom vilkaisi Intiani Joan rautaisiin kasvoihin ja hänen kielensä kangistui. Koko yleisö kuunteli hengähtämättä, mutta sanat eivät ottaneet tullakseen. Hetken kuluttua poika kuitenkin sai takaisin hieman voimiaan, ja hänen onnistui sijoittaa niitä ääneensä sen verran, että ainakin osa yleisöstä kuuli. Hautausmaalla. Vähän kovempaa, ole hyvä. Älä pelkää, sinä olit. Hautausmaalla. Halveksiva hymy välähti Intiani John kasvoilla. Olitko jossakin Hoss Williamsin haudan lähistöllä? Olin, herra. Puhu hiukan kovemmin. Kuinka lähellä sitä olit? Niin lähellä kuin nyt olen teitä. Olitko piilossa vai etkö? Minä olin piilossa. Missä? Jalavien takana, jotka ovat haudan reunalla. Intiani Joe säpsähti tuskin huomattavasti. Oliko mukanasi ketään? Oli, herra. Minä olin siellä yhdessä. Odota. Odota hiukan. Älä mainitse toverisi nimeä. Me kutsumme hänet aikanaan. Oliko teillä siellä mitään mukananne? Tom epäröi ja näytti nololta. Puhu pois, poikaseni, älä ole huolissasi.
Totuus on aina kunnioitettava. Mitä te veitte sinne? Vain kissan raadon. Salista kuului tirskunaa, jonka tuomari hillitsi. Me tuomme nähtäväksi tämän kissan luurangon. No, poikaseni, kerro meille kaikki. Mitä tapahtui? Kerro omalla tavallasi. Älä hyppää minkään yli, äläkä pelkää. Tom aloitti. Ensin epäröiden, mutta mitä enemmän hän lämpeni aiheestaan, sitä sujuvammin sanat virtasivat. Hetken kuluttua kuului vain hänen oma äänensä. Jokainen silmäpari tuijotti häneen. Suu auki ja henkeään pidättäen kuulijakunta ahmi hänen sanansa, unohtaen ajan kulun kertomuksen kaamean lumon vallassa. Heidän jännityksensä kohosi korkeimmilleen pojan sanoessa. Ja kun tohtori läimäytti laudanpätkällä ja Muff Potter kaatui, niin Intiani Joe hyppäsi puukko kädessä ja räiskis. Salamana puoliverinen hypähti ikkunalle, sysäten syrjään tiellä olijat ja katosi. Kello 5 aamulla tuntui Nautiluksen keulapuolella tärähdys. Oli ehkä sattunut ohjausvirhe. Kapteeni Nemo oli muuttanut suuntaa ja törmännyt johonkin seinän ulkonemaan. Arvelin hänen nyt koittavan kiertää esteen niin, että matka voisi jatkua. Mutta vastoin olettamustani aloin nekin peräytyä. Kuljemmeko takaperin? Ihmetteli Conseil. Siltä tuntuu, vastasin. Emme nähtävästi pääse muuten tunnelista. Mitä sitten tehdään? No, se on yksinkertaista. Peräydymme ja yritämme ulos eteläpäästä. Siinä koko juttu. Koitin näyttää rauhallisemmalta kuin olinkaan. Nautiluksen vauhti kiihtyi. Kohta oli meno päätä huimaavaa. Koko ajan taaksepäin. Ulos pääsy lykkäytyy, huomautti Ned Land. Mitä merkitsee tunti sinne tai tänne, kunhan vain pääsemme tästä vankilasta? Jos pääsemme, lisäsi Ned. Kävelin hermostuneena edestakaisin salongin ja kirjaston väliä. Ned Land ja Conseil kyyröttivät paikoillaan sanaakaan sanomatta. Heittäydyin sohvalle, otin kirjan käteeni ja rupesin konemaisesti selailemaan sitä. Neljännestunnin kuluttua Conseil tuli luokseni ja kysyi. Herra lukee kai hyvin mielenkiintoista kirjaa. Hyvin mielenkiintoista. Uskon sen, sanoi Conseil. Sehän on herran oma teos. Pitelin todellakin käsissäni omaa syvänmeren tutkimustani. Suljin kirjan ja ryhdyin taas mittelemään lattiaa. Ned ja Conseil nousivat poistuakseen. Jääkäähän hetkeksi, hyvät ystävät, sanoin. Pysytään yhdessä, kunnes tästä umpikujasta on selvitty. Kului muutamia tunteja. Vähän väliä silmäilin seinällä riippuvia merikojeita. Manometri osoitti jatkuvasti 300 metrin syvyyttä, kompassi etelää ja loki 20 solmuvälin vauhtia, mikä tuntui aivan liian suurelta näin ahtailla vesillä. Mutta kapteeni Nemo tiesi, että minuutitkin olivat kalliita. Kello 25 minuuttia yli 8 tunsimme taas tärähdyksen, tällä kertaa peräpuolella. Tunsin kalpenevani. Toverini tulivat lähemmäksi ja tartuin Conseilin käteen. Katsoimme toisiamme kysyvästi silmiin. Mitkään sanat eivät olisi voineet paremmin tulkita tunteitamme. Samassa kapteeni astui salonkiin. Kiiruhdin häntä vastaan. Onko tie tukossa etelässäkin? On. Jäävuori on muuttanut asentoaan ja sulkenut tunnelin suun. Olemme siis satimessa. Niin. Kun ottaa huomioon sen, kuinka Spodin silmät paloivat ja hänen viiksensä törröttivät, kuinka hän kiristi hampaitaan ja haroi häijysti sorvillaan, niin olisi voinut odottaa, että hänen liikahduksensa olisi pannut minut liitämään kuin keijukaistanssijattaren. Ja jos hän olisi liikkunut hiukan aikaisemmin, niin seuraus olisi epäilemättä ollut semmoinen. Mutta minä en liitänyt. Minä seisoin paikallani rauhallisena ja kylmäverisenä. En voi muistaa, paninko käsivarteni ristiin rinnalleni, mutta
Muistan, että huulillani oli hienoinen huvittunut hymy. Sillä tädin puhuessa oli tapahtunut sellaista, mihin en neljännestunti sitten, vaikka olin muistiani pinnistänyt, ollut pystynyt. Nimittäin muistojeni sanainen arkku oli auennut. Muistin äkkiä Jeevesin sanat. Vähän aikaisemmin sieluni oli ollut kuin tyhjä taulu, mutta nyt muistini kätköt paljastuivat kuin taikaiskusta. Usein tapahtuu niin. Hetkinen, Spout, sanoin rauhallisena. Hetkinen vai? Ennen kuin liikaa innostutte, niin teistä on varmaankin mielenkiintoista saada kuulla, että tiedän kaiken Juleiliasta. Se oli ällistyttävää. Minulla oli sellainen tunne kuin miehellä, joka painaa nappiin ja räjähdyttää kaivoksia. Vaikka sokea luottamus Jeevesiin ei olisikaan saanut minua odottamaan varmoja tuloksia, olisin ollut hämmästynyt nähdessäni, minkä vaikutuksen tämä sana teki mieheen. Saattoi huomata, että se tehosi häneen voimakkaasti ja hämmensi hänet perin pohjin. Hän säpsähti, kuin olisi koskettanut jotakin kuumaa, ja pelko ja levottomuus alkoi kuvastua hänen kasvoistaan. Koko tästä tilanteesta muistui vastustamattomasti mieleeni jotakin, mitä minulle oli tapahtunut Oxfordissa aivan nuorena. Se tapahtui kollegien välisten soutukilpailujen aikana, ja minä kuljeskelin pitkin joen rantaa tytön kanssa, jonka nimen jo olen unohtanut, kun kuului koiran haukuntaa. Ja iso, roteva otus juoksi luoksemme, ärhennellen raivokkaana ja ilmeisesti puremisaikeissa. Ja minä uskoin juuri sieluni Jumalan haltuun ja ajattelin, että tällä tavoin nyt vanhat flanellihousuni, jotka olivat maksaneet 30 shillingiä, revittäisiin käyttökelvottomiksi. Kun tyttö, joka odotti, että koira olisi tullut lähelle, harvinaisen kylmäverisesti avasi äkkiä kirjavan japanilaisen päivänvarjon päin koiran kuonoa. Minkä jälkeen koira heitti 3 kertaa kuperkeikkaa takaperin ja vetäytyi omiin oloihinsa. Lukuun ottamatta sitä, että Roderick Spode ei heittänyt kuperkeikkaa, hänen elkeensä olivat melkein samanlaiset kuin tuon nolatun koiran. Hetken aikaa hän vain seisoi ja töllisteli. Sitten hän sanoi, vai tiedätte? Sitten hän yritti hymyillä sovinnollisesti. Sen jälkeen hän nielaisi 6 tai ehkä 7 kertaa, ikään kuin hän olisi saanut kalan ruodon kurkkuunsa. Vihdoin hän puhui. Ja kun hän niin teki, niin hänen äänensä muistutti harvinaisella tavalla kyyhkysen kujerrusta, ja lisäksi kovin lempeäluontoisen kyyhkysen kujerrusta.